Joo, tässä taas. Avaraluonto selittää todella hyvin aina, miten huumejengit toimii. Ynnä muutkin vastaavat jengit sinänsä. Tässä aiempi uutinen, mikä oli tullut, että esimerkiksi Helsingissä on pidätetty 18-vuotiaita pari kappalta ja yksi 19-vuotias, kun tässä oli tällainen, no, törkeää ryöstö ja vapaudenriisto, kun 15-vuotias napattiinkin kyytiin ja sitten vähän, no, tuli sakin hivutusta niin sanotusti. Eli tässä on niin kuin tällainen reviiritkahakka tässä, että tässä oli sovittu kaupankäyntiä tupakasta sinänsä ja tämä epäilyt saapui kauppapaikalle ja ne pakotti tämän asianomistajan autoon aseenlauhaten sinänsä. Tosin ase on kai kuulemma tällainen, mikä kuula pystyy, mutta poliisi ei saanut haltuunsa sinänsä. Ainakin tältä hetkellä vaikutti sieltä, en tiedä onko muuttunut. Eli tässä on aika kiva tilanne sinänsä. Joo, ja 15-vuotias oli se, joka kai myy tässä tai oli ostamassa, vai kummispäin se nyt onkaan sinänsä. Joo, eli tässä tapauksessa kai se on törkeästä ryöstöstä epäiltynä ja törkeästä vapauden riistossa. Tämä 15-vuotias niin kuin, no, oli myymässä tupakkaa kaikille sinänsä. Saa nähdä, mistä oli saanut sinänsä. Kai tässä on, että alaikäiset ja muut rikkoa lakia tietyllä tavalla. Mutta kai se on 15-vuotias, niin rikosoikeudellisesti vastuussa. No, nää, jotka nappasivat sen kyytiin, väkisi on kyllä täysikäisiä ja saa varmasti rangaistuksensa sen mukaan. Mutta tämä selittää tätä, mitä on tapahtumassa. Tämä on niin kuin avarasta luonnosta suoraan sinänsä. Karmeen tilanne, kuvittelisi, että ihmiset olisivat vähän parempia, mutta ei me yleensä olla. Ja tämä on aika ikävä ilmiö. Yhä nuoremmat on tällaisia jengikulttuuriin mennyt tuolla Helsingissä. Ja sitten tulee tällaisia tapauksia. Tämä nyt meni kameralle ja siitä tuli juttua sitten, niin pystyy selvittämään. Tiedän häntä, onko asianomistaja tehnyt mitään. Tässähän oli se, niin kuin sanoin, että se myi tupakkaa heidän alueella. Kato, reviirillä ei saa tehdä kukaan, niin kuin, no, siellä ei katsota hyvällä, jos sellainen toisen lauman tai joku yksittäinen sattuu sinne reviirille. Niin kuin, kato, se on heidän saalistusaluetta. Ja sitten se pitää muistuttaa siitä. Joo. Tämä on avaraa luontoa katsoisi tietyllä tavalla. Joissain tapauksissa muuttuu hyvin väkivaltaiseksi, niin kuin Ruotsissa. Olisi hyvä juttu, jos Suomessa tällaista pääsisi tapahtumaan, mutta nyt se on kai tapahtumassa tässä vaiheessa. Ja missä vaiheessa alkaa mennä pahemmaksi tämä tilanne? Ruotsissa se on pahempi. Kyllä se vaan tarvii vaan aikaa ja resursseja sinänsä. Eli ei kovinkaan hyvä juttu tässä vaiheessa. Saa nähdä, miten tämä nyt pahenee, koska aina se voi mennä pahemmaksi. Tämä on kai nytten alaikäistä ja muiden hommaa sinänsä. Joo, ei tule kovin hyviä tulevaisuuden näkymiä ja muita näillä ihmisillä varmasti. Ei ainakaan näytä hyvältä. Toivotaan, että kääntyisi parempaa, mutta miettikää tätä oikeasti. Siinä on, nuoret käy laitonta kauppaa sinänsä ja sitten ne, no, siitä tulee sitten ne laittomia palkintoja ja rangaistuksia. Eli aika karua sinänsä. Ja kuten on ennen nähty, nyt nuorten niskurointi, poliisia ja muita vastaan on lisääntynyt sinänsä, että partioita tarvitaan lisää, että kun tulee poliisit, niin kuin hei, tulee ottamaan. Nuorisojoukot vaan käyttäytyy, no, väkivaltaisemmin ja muita vastaavaa. Eli tämähän ei ole hauska tilanne sinänsä. Ruotsin malli on edessä sinänsä. Tässä kaikki. Jatko.